Aksumassa haastattelu aika Pekka Heino ja Jason Flinck, Brother Firetribeista. Terve! Morjes, morjes! Termosta, terve! Viikko sitten, aika lailla tasan tarkkaan, että no, viime keskiviikkona julkaistiin Heart Full of Fire, kakkos pitkä soitto. Kuinka pitkää levy kerkesi olla odottamassa julkaisua valmiin? Kyllähän se ehti hyvän tovi olla, kun siinä oli... Mä putosin jossain vaiheessa kärryltä jo kuinka monta kertaa sitä lykättiin levyyhtiön toimesta, mutta... Milloin me saatiin sen valmiiksi? Olihan se muutama kuukausi mun mielestä ennen julkaisua. Ja tammikuussa se alun perin piti julkaista. Että. Kuinka turhattavaa se on artistille odottaa sitä levy julkaisua, kun se on valmiin? No eipä tos nyt enää. Siinä vaiheessa, siinä niinku kahden ensimmäisen siirron jälkeen siihen turtu ja ei jaksanut sit ruveta stressailemaan siitä. Et. Ja olihan se ihan hyvä syy sit loppujen lopussa kuitenkin, että... Että nyt tämä viime keskiviikon julkaisupäivä meinasi sitä, että me saatiin se tuolla Jenkeissäkin pihalle. Niin. Mikä ettei. Mm. Bändin debuttilevy False Metal, sehän jopa Suomen virallisella albumilistalla, onko tullut hirvetä painostusta levyyhtiöstä, että nyt pitää se yli 5 viikkoa olla, mitä edelleen levy siellä viihtyy. No eipä tullut. Ja ei varmaan bändi itse ainakaan. Ei kuulunut mitään. En mä edes muistanut tätä virallisella listalla oltiin. Hyvä näin. Niin, mä oon lukenut haastatteluita, että ei kuulemma mukaan hirveästi kiinnosta edes, että mitä muut on mieltä siitä. No se on kyllä, joo. Sen voi ihan tälleen brutaalisen rehellisesti sanoa. Että kyllä tässä tämän prokkiksen tiimoilta, niin kyllä tätä tekee aika lailla 100-prosenttisesti niin kuin itselleen. Mutta se on sitten tietysti aina bonus, jos joku siitä tykkää. Ja jos ei tykkää, niin kaikilla on siihen oikeus. Ja onneksi tässä vapaassa maassa saa kuunnella just sitä, mitä huvittaa. Mm. No False Metal oli tuo debuttilevy. Ihan pakko ottaa nyt käsittelyyn asiat, koska False Metalista päästään helposti Manovaariin. Manovaarista päästään helposti Teräsbetoniin. Ja tänään käydään Euroviisu semifinaalit, jossa Teräsbetoni Suomea edustaa. Onko minkälaisia... tykkäättekö ollenkaan kisoista? Tuleeko seurattua? Siellä kun Suomen metallimiehet painaa. Mä voisin kyllä sanoa tähän, että ai käydään vai? Joo, nyt ei kyllä ihan ole kartalla tämän kanssa, mutta mulla loppui Euroviisujen seuraaminen siihen, kun Herreis voitti se. Se oli viimeinen kova juttu, mikä sieltä tuli. Niin. No onko missään vaiheessa ollut minkälaisessa keskustelussa Brother Firetrapin yhteydessä Euroviisusanaa? Älä edes kysy. Kyllä on. On. Useampaa otteeseen. Niin. Ja se ei ilmeisesti, ne ehdotukset on tullut ilmeisesti aika nopeasti alas. No niin, tämä on ammuttu tuossa aika laajalla säteellä alas kyllä joo. Paukut okay. Loppu. Bändi kun julkaisi debyyttialbuminsa, niin varsinkin kun tuo yhtyön nimi on, mitä on, se on lainattu. Veli Paloheinemolta, niin paljon oli semmoista keskustelua, että no mikäs vitsi se tällainen, että kuinka tosissaan tässä ollaan liikenteessä. Kuinka paljon se kyrsi ensimmäisen levyn aikana tuommoiset kyselyt, että mikäs vitsibändi te olette? No ei se siinä mielessä harmittanut pätkääkään, koska sitten taas tunsi itse, että on voiman oikealla puolella niin kuin se niiden materiaalin kanssa. Et kuitenkin se kävi sitten aika nopeasti toivottavasti ihmisille selväksi, että sitä on kuitenkin tehty niin kuin suoraan sydämestä, että et siitä jää sellainen sleepers, spinal tap aspekti sitten pois, toivottavasti, mutta niin kuin taas palataan tähän, että tämä on sellainen prokkis, että saa olla aikamoista ryöpytystä ennen kuin tässä ottaa niin kuin hernettä enää yhtään mistään, että mitä muut ajattelee ja sanoo, että ellei se liity Euroviisuihin. Mutta kuitenkin, siis kaveriporukan hauskan pidostahan tämä on kuitenkin lähtenyt, niin... Exactly, joo. Kyllä. Niin. Ja se on tämä niinku pointti edelleen vähän, että et se punainen lanka pidetään tosi tiukasti siinä. Et pidetään hauskaa ja ei murehdita joutavia. Oliko siinä vaiheessa, kun debyyttialbumia False Metallia työstettiin, niin oliko minkälaista aavistusta siitä, että kenties jossain vaiheessa toinenkin levy saattaisi putkahtaa pihalle? No kyllä me ollaan niin ikään kuin, hetkessä elävä bändi siinä mielessä, että ei me juurikaan mitään kelailtu. Vähän on sellainen tunne, että tapahtuu mitä tahansa,
noin niin kuin julkaisujen puolesta, niin kyllä me joka tapauksessa edelleen hengataan kimpassa ja tehdään musaa. Et tehdään sitten vaikka omaksi iloksi, mutta juuri näin. Et alun perinhan tämä ei meillä ollut mitään tarkoitus, jos mitään levyä pistää pihalle. Et se vaan lähti vähän käsistä. Joo. Että se ensimmäinenkin levy oli yllätys. Niin. Kuinka usein kerkeätte ylipäätänsä Front of Firetribe nimen alla kokoontumaan vuodessa, jos puhutaan vaikka? No liian harvoin, varsinkin nyt tällä hetkellä, että kun yksi meistä painaa tuolla jossain täysin eri maailmoissa, niin ei hirveästi. Mutta tietysti sitten, kun oli False Metalin kautta, kun kierrettiin tuolla maita ja mantuja, niin kyllä oli hauskaa. Kyllä, erittäin. No sen lisäksi, että Emppu Vuorinen kiertelee tuolla maita ja mantuja, niin soittaa teidän bändissä ja ottanut mukaan myös Anetten, vai mitä kautta Anette on päätänyt tehdä levy? No Anettehan maksoi itseänsä kipeäksi, että se pääsi. Siinä kävi ihan sellainen, että hän tuli ihan friendipohjalta mukaan, että tarjoutui laulaa taustalauloja. Lauluja silloin, kun se kuuli, että me ruvetaan uutta levyä tekemään. Ja sitten aika viime tingassa yhtäkkiä saatiin tällainen ikään kuin kuningasidea, että josko siellä olisi jossain biisissä vähän niin kuin dueton aineksia. Ja sitten tästä levyn nimibiisistä, niin sieltä niitä aineksia löytyi. Ja hän kävi vetämässä osuutensa erittäin hyvällä onnistumisprosentilla ja lopputulos on oikein hyvä. Minkälainen hän on työskennellä? Onko hyvä studios? Joo, ei mitään kysyttävää. Kyllä. Kaikki toimii vallan mainosti. Kun kerta Emppu on alun pitää ollut bändissä ja sitten Anette oli tällä levyllä, onko kenties jatkossa kenties Markoa tai Tuomasta tarkoitus? Se olisi varmaan niin kuin levyyhtiöllä olisi kova juttu, että ne pääsisi pistää tarran tuolla meidän logon päälle, että featuring 4/5 Nightwishia. Ja sitten skava, että kuka ei ole Nightwishista. Niin just. Me voitaisiin itse asiassa jäädä sivuun kokonaan, ne saisi tehdä meidän seuraavaa. Kuolema Brother Firetrap nimellä tulee. No. Se jää nähtäväksi, että minkälaisella kokoonpanolla seuraava levy tehdään. Ja missä vaiheessa, ja tuleeko sitä yli? Tuleeko siitä muuten kolmatta levyä? Pystyykö sanomaan? Jos luoja suojaa, kreikkalaiset ei nouse, niin miksei? Se jää nähtäväksi. Pekka ja Jason, kiitos paljon vierailusta. Kiitos itselleni. Kuullaan tässä vaiheessa Wildest Dreams. Minkälaisilla sanoilla haluatte saattaa biisin soimaan? Ei muuta kuin pitäkää pissät kyllä. Frisbeet lennossa. Rock on.